Ankkurirastit oli mulle vuoden ensimmäinen suunnistus ja ensimmäisiä juoksulenkkejäkin. Tässä lähdettiin tämmöistä kangasta juoksemaan ylöspäin ja varmasti tästä normaalisti olisi mennyt vähän suorempaakin, mutta sitä oli niin epävarmaa, että kun huomasi tämän rajan, niin sitähän sitä lähti seurailemaan. Ajattelin, että sitten suoraan reunaan mä sitten osaan tuonne rastille, ettei heti tuossa sitten ekalla välillä. No, turhaa mutkaahan tuosta tuli tehtyä. Kyllähän tuosta suoraakin olisi osannut, mutta eipä siinä mitään. Jotenkin mä täältä sitten kattelin eteenpäin kallioa ja mä näin tämän kallion ja luulin, että sieltähän se rasti löytyy. Mutta sitten tajusin, että hetkinen, tuollakin näkyy kallio ja sitten kurvin rastille. Että eihän senkään sitten ihan suoraan osunut. Kompassia en kauheasti osannut taas käyttää. No, se oli vasta alkua. Sitten on tämä seuraava väli, mikä oli sitten jo huomattavasti hankalampi toteuttaa. Tästä sitten toi oli hidas toi soistuva, niin tätä kallioa ja täältä meni sitten hyvä ura tänne ja tielle. Ja tässä tiellä harkitsin, että menisinkö mä tuosta suoraan vai juoksisinko tietä pitempään ja tuota uraa ja täältä läpi. No sitten mä päätin, että no en minä tietä kiertele, että mä menen tuosta suoraan. Ja suoraan mä osasin mennä tuohon asti. Sitten tänne jatkui jotkut jäljet ja urantapainen, niin niinpä mä lähdin niitä seuraamaan, enkä katsonut kompassia. Ja sitten mä kuvittelin jo meneväni jossain täällä, kun mä juoksin oikeasti täällä ja onnistuin rymyymään tämän kaikkein pahimman vihreän läpi. Ja tuolta näkyy, että niinku aika kävelyksähän se tuolla meni. Sitten vielä tota kalliota en nähnyt ton soistuman läpi. Sitten mä näin tämän kallion. Kuvittelin koko ajan, että mä pusken tästä jostain suoraan tätä valkoista, että korkeintaan päätynyt tähän, että kyllä muuten ne kallio pitäisi päästä. En sentään lipsauttanut tolle puolelle. Ja tuolta sitten juoksin tätä kallioa myöten, mutta kyllähän tossa aikaa meni. Katsotaanpas, mitä toi sanoo toi. Toi reittiviiva, missä on noit pömpylöitä minuutin välein, että sanotaan, että toi, jos olisi tullut tuolta tänne, niin se olisi ollut tossa toi minuutin pampula. Ja toi, jos tuosta olisi mennyt suoraan, niin toi minuutin pampula olisi aika yksissä. Eli ei ehkä ihan minuuttia, mutta melkein tuohon meni tuohon seikkailuun tuolla. Sitten jos on nyt täältä, niin eikä se aika yksin olisi mennyt tuon suoremman reitin kanssa. Että varmaan semmoinen 50 sekuntia siinä tuli hukattua aikaa. Tuolla pysähyin, en huomannut kartasta ollenkaan, tuossa on toinenkin oja, niin pysähyin tuossa toisen ojan päässä, sitten jatkuin tänne. No sit siellä oli tällainen väli, ja mä kattelin, että toi kiertää ihan liian kaukaa. Täältäkin pääsis, mutta ei siellä mitään polkua mene, mutta että tästä suoraan menee näitä tällaisia ajouria, niin sinnehän mä sitten ajattelin yrittää, ja vähän tuli tälle puolelle, että tuosta ojapuskasta tukee, että varmasti osuu tonne reitille. Sitten näitä oli pikkasen hankala seurata, mutta kyllä sieltä niinku selvisi. Ja tässä oli näpit ihan jäässä, toi oli lammikko. Tää oli näpit oli ihan jäässä, varsinkin peukalla piti kompassi ottaa pois vähäksi aikaa sormesta. Ja sitten mä laitoin sen takaisin ja sitten ei enää kylmyyskään haitannut. Tässä vaan tähtäiset näkee, että on kallion ja sitten sinne leimaamaan. Sitten tällä välillä oli sitten ajatus mennä pikkusen täältä vasemmalta, että pääsee tänne valkoisen mettän puolelle. Ja nämä kalliot mä täällä havaitsin ja sitten mä osasin tehdä tänne. Ja kattelin, että näinkö mä tuommoisen keltaisen lämpären. Mä kuvittelin, että mä sen näin. Ja sitten vaan siitä jatko kohti tuollaista mäkeä. Ja sitten kun se mäki näkyy, niin sitten tavoittelemaan pistekumpare, että mikä sitten osoittautuu, että se ei olekaan pistekumpare, vaan V-kuoppa. Ja sieltä löytyi rasti. No, seuraava välillä oli sitten semmoinen ajatus, että mä menen tästä tänne ja täältä kallion ja tämän mettän puolelta juoksen tonne. Mutta tänne meni ura ja se ura oli ihan juostava ylämäkeen sitä vauhtia, mitä nyt minä pystyn ylämäkeen juoksemaan, loivaan ylämäkeen. Niin sitten mä katselin, että ei tässä kannata tästä uralta, mikä menee hyvään suuntaan, niin pois mennä. Ja tuolla se ura sitten toi sitten vasta tänne pistivivan tälle puolelle. Ja enkä me siellä sen kovempaa päässyt kuin tuolla vihreässäkään, että ei se tuohon ylämäkeen haitannut. Se oli
pohja kuitenkin sen verran hyvä, että se ei ollut sellainen märkä ja tulviva niin kuin se aikaisempi. Ja sitten vaan kun toi kallion mäki nyppylä näkyi, niin sen vierestä sitten tonne leimaamaan. Sitten oli tämä mäen ylitys. Ja tässä nyt ei paljon sit muuta ideaa ollut muuta kuin, että pysyy vaan täällä ylhäällä ja ton päälle ei tarvinnut mennä, vaan sen reunasta tälle kalliolle. Ja siellä mä sitten tähtäsin tähän reunaa, että mä pääsen täältä sitten näppärästi tonne jyrkänteen alle ja sehän onnistui ihan hyvin. Sitten seuraava väli oli tällainen. Tässähän olisi voinut ehkä jostain täältäkin, no ei täältä kyllä mitään järkevää tuu. Mutta suoraan olisi voinut mennä tota valkosta ja polulle. Mutta mä kattelin, että eipä tässä hirveästi pysty häviämään sillä, että juoksee tota kallioa ja sitten koko loppumatkan vaan polkua. En tiedä mistä. Taikka minkälainen ero tuossa nyt olisi tullut tuohon reittiin. Tuskin toi käynyt niin huono olisi ollut, mutta eipä tämäkään. Siitä sitä köpöteltiin sitä polkua pitkin ja tämä loppu oli semmoista ylämäkeä. Siinä piti vähän kävellä ja sitten kyllästytti polun juokseminen, niin tuossa lopussa mä sitten jätin polun ja seurailin näitä avokallioita rastille. Sitten seuraava väli. Ja tässä päästiin taas tälle samalle alueelle, missä mä rymmysin viimeksikin. Ja ajatuksena oli tästä mennä tätä jotain tällaista ajouraa ja sitten tänne valkoiselle ja täältä valkoisen puolelta läpitte. Mutta enhän mä taaskaan siinä onnistunut. Tuossa oli joku mettäkone ja tähän oli tullut jotain uusia ajouria. Mä hetken yritin seurata niitä, mutta totesin, että ne ei kyllä ole niitä uria, mitkä tänne menee. Ja sitten päädyin siihen, että tässä nyt auta muut kuin lähtee vaan puskeen suoraan. Ja tällä kertaa mä sitten onnistuin menemään läpi tänne valkoiselle ja tajusin, että nyt mä oon täällä. Ja sieltä sitten kun jatkuu eteenpäin, niin päästyin tielle. Sitten polkua ja täältä sitten vaan, kun jätti polun, niin tähtäisi tänne mäkeen ja näki tämän notkelman ja tuon rinteen ja sitten tuonne kalliolle ja sieltä rastille. Ja ihan niin kuin olisi ollut itse asiassa halikkoviestissä aikanaan tämä sama rasti, mutta tultiin vaan täältä päin. Et nyt vaan mentiin toiseen suuntaan. Varmaan samoja jälkeen suunnitelmia tulin alas ja tuosta juomapaikalla juomaa. Ja sitten muistin, että halikkoviestissä tämä oli tosi huono ollut tämä suo, märkä ja hidas ja pitkää varpoa, niin täällä mä sitten yritin mennä tältä puolta mahdollisimman paljon ja pysyä täällä kuivamman puolella ja sitä kautta sitten rastille, mikä oli aika helppo, kun tämä on täällä tämän mäen päässä oleva tuommoinen notkelma, niin kunhan nyt vaan juoksentelee tämän mäen päähän, niin sieltähän se rasti löytyy. Sitten oli tämä väli. Ja nyt kun tätä kattelee, niin kyllähän tämä varmaan olisi kannattanut mennä täältä näin jostain läpi ja kokonaan ympäri ja näitä myöten ei olisi mitään hävinnyt, koska tämä alkuhan oli kohtuullisen hyvä, mutta tässä jotenkin loppujalat ja tämä oli tosi hidasta mennä tämän meikäläiselle tämä ylämäki ja oikeastaan tämä mäenpäällinenkin ja sitten loppujen lopuksi täällä oli tarkoitus mennä tuossa suoraan, mutta sitten loppu usko ja mä totesin, että ei, kyllä mä menen tuota notkelmaa ja sitten mä tuotin tuota notkelmaa juoksettelin tänne. Et jos mä tuohon notkelmaan nyt kuitenkin näin sivuun tulin niin, ja täällä kiemurtelin, niin kyllähän tämä nyt varmaan olisi täältä jostain ihan yhtä hyvin päässyt polkuja pitkin ympäri. Jaha, sitten tuli tämä lyhyt väli, missä vaan nyt justiin suunnalla ja tähyltiin eteenpäin ja toinen nää sit sieltä näkyi ja sen juuressa oli sitten kivi. Sitten oli kangasmaastossa, mentiin suunnalla. En muista havaitsinko tuota kumparetta, mutta on kiven mä näin ja arvasin, että se on se kivi. Sitten tää rinne näkyi ja tää siinsi tää. Tässä ei ollut mitään epäselvää. Tässä oli sitten tämmönen kumpare. Ja sitten kun se oli tuo kumpaleen tuossa päässä se rasti, niin siinä vähän niin kuin rupesi tuntumaan siltä, että tuleeko se rasti sieltä koskaan, mutta kun vaan siitä kesti riittävän pitkälle sinne pusikkoon juoksi, niin sieltähän se sitten tuli vastaan. Sitten viistoon tälle uralle ja tässä mä hetken mietin, että pitäisikö mennä tänne ja rimpua tätä pohjaa, mutta sitten mä ajattelin, että ei, että kun tätä pääsee tätä polkua niin viereen, niin mennään täältä, että täältä kuitenkin joku ura tulee. Ja tää oli kyllä väärässä paikassa tää rasti, ihan selvästi.
kun täältä tuli alas, niin piti koukata niin kuin taaksepäin, että pääsi sinne kivelle. Että olisikohan se rasti ollut oikeasti tuossa kivessä. Tai sitten tämä kartta vippaa näiden sijainti vaan niin kuin tämän suhteen. Koska täältä sitten kun taas tuli ylös, niin tuli ihan tälle polulle. Niin se oli varmaan, olisiko ollut tuohon kiveen laitettu se. Ja sitten seuraava väli olikin jo viimeiselle rastille ja täältähän sitä sitten juostiin koko matkaa. Ja täältä kun rupesi rasti ja viime rasti näkymään, niin uraa pitkin viimeistä rastia kohti ja sitten maaliin. Sellainen oli vähän semmoinen juoksupainotteinen ja kun ei ole juoksulenkkiä tehnyt, niin meillä oli semmoista laiskan pulskeita ja lopussa oli jalat ihan loppu, kun oli kuitenkin jo 5 kilometriä juossut. Jep. Tämmöinen kisa oli ankkurirasti vuonna 2024. Viking Line rastit Sauvossa. Nämä oli ankkurirastin jälkeen seuraavana päivänä. Ja tässä oli tämmöinen avokalliomäki heti, mihinkä lähdettiin. Tämä oli keskimatka. Ja rasti oli tuo kivi tuolla puskassa, oli avokalliomäen takana. No, tässä ei tietysti ollut mitään muuta kuin päästä vaan tämän kallion yli tonne rastin lähelle ja puikata sinne rastille oikeasta kohtaa. Ja tästä juoksintelin ylös ja tässä sitten kattelin, että tässä on tämä rinne, niin tähän sitä pitää osua. Ja tästä suunnilleen suunnalla vaan juoksintelin ja pidin tällä puolella, että rinne laskee tälle puolelle, että me ei mihinkään liian ylös tuonne sohlaamaan. Ja itse asiassa tuon notkelman tuosta tunnistin ja tajusin, että tämä on tämä kallio, näin sen täältä. Sen jälkeen tähtäsin tähän kallioon ja sitten kun mä pääsin sille kalliolle, niin sitten mä kattelin, että sen jälkeen on tämä nenä, mikä osoittaa niin kuin tuonne rastille. Niin sitten mä kattelin sitä ja tähtäsin sen kohdalle alas ja sieltähän se rasti sitten löytyi. Sitten tuli tämmöinen kakkosväli. Niin mä kattelin, että jos tänne menee, niin voisihan tuolta joku hyvä urakin mennä, mutta kun sitä ei tiedä. Nyt mä ajattelin, että täällä on valkoista mettää, että tää voi olla kuntoilijalle mukavampi mennä täältä. Että siinä oli vaan toi alkukiipeäminen, mikä piti kävellä toi kauhea penkka ylös. Mutta sen jälkeen pääsi tommoselle kivalle valkoiselle hyllylle, mitä pitkin se oli sitten hyvä tulla. Ja täältähän se rupesi jo tää kalliomäki häämöttämään, niin sen tähän reunaan toi kumparen näkyi, niin oikeastaan sitä kohti. Ja sen jälkeen tuon jyrkänteen takaa kurvasin tuohon kalliolle ja sitten rupesi jo tässä katselemaan, että tuolla näkyy pistekumpareet meidän leimaamaan, mutta se olikin toi viereinen pistekumpare, että olisi pitänyt piitää kiinni tästä kallion reunasta ja suon reunasta ja seurata sitä, niin sitten olisi saanut suoraan, mutta kattelin jo suoraan liian pitkälle sitä rastia, enkä sitä linjaa, niin siinä nyt meni 10 sekuntia. Sitten oli tällainen lyhyempi väli. Lyhyempi väli ja katselin, että tuolla on tuo tuommoinen mäki, minkä keskeltä vain ylittää. Ja sitten ettei tuohon suohon joudu, niin mä ajattelin, että mä oksin ensin tätä kallioa ja sitten on suon takaa käännän tota poikittais kumparen mäkeä kohti ja keskeltä yli ja sitten alas. Ja sieltähän se rasti sitten löytyi. Ja alamäet oli vaan niin kuin tosi hitaita mun huonojen polvien ja polvituen kanssa, kun jalka ei edes taivu, niin on se hankalaa. No sitten seuraava väli. Tässä mä kattelin, että tuohon mäkeen pitää osua ja sinnehän pääsee, kun juoksee tuota notkelmaa ja sitten jatkaa tonne. Ja tuon mäen reunasta kattelin, että tuon kiven takaa näkyy tuommoinen kumpare ja jos siihen osuu, niin sitten osuu rastillekin. Ja sinnehän se osuu. Ja sitten tässä oli ajatus vaan vetää tästä niin kuin tänne ja sitten kääntää rastille. Vähän menin suunnasta sivuun tässä alussa, mutta kun toi rupesi näkymään, niin sitten tajusi ja sitten vaan korjasi tonne ja ettei päädy vaan tonne jyrkänteen päälle, niin tälle puolelle ja sitten vaan tosta jostain kolosta yritti päästä vaivallisesti alas. Sitten tällä välillä oli vähän niinku ajatuksena, että tuun tännempää ja vähän täältä ja sitten tuot jyrkänteen alta tuolta rastille, ettei vaan kiipeä turhaa ylös ja sitten joudut tiputtaan alas.
No, tästähän mä tähtäsin niinku tän mäen viereen tosta. Tuossa näkyy toi töppyrä, mä tähtäsin sen viereen ja yritin kallioita hyödynnellä, ettei mene soihin ja sen takaa tota notkelemaan alas. Ja sitten kun mä mielestäni tänne yritin kiivetä, niin sitten mä löysin itteni niin ylhäältä, että kun mä lopulta näin ton jyrkänteen, niin mä tajusin, että mun ei kannata enää mennä sinne alas ja sitten mahdollisesti kiivetä taas uudelleen ylös, että nyt teota muuta kuin vaan mennä täältä yläkautta rastille. Ja sinnehän mä osasin mennä, mutta että olisiko ollut kuitenkin alkuperäinen suunnitelma parempi, että olisi pikkasen tuonnempaa luovinut. Vaikea sanoa, tuskin mitään eroa. Sitten tämä seuraava väli. Siinä oli ajatuksena vaan, kun tässä on tämä mäki, mikä tässä nyt näkyy, jos mä saan tämän kallistettua. Noin, tämä mäki, tuohon tulee tähän väliin tämmöinen väli, että mä juoksen täältä niin ylhäällä, että on parempi pohja, ja mä näen, että missä kohtaa tämä mäki loppuu, ja näen tämän välikön. Sitten kun mä näen sen välikön, niin sitten mä tiedän, missä mä oon, ja osaan mennä rastille, ja sehän onnistui ihan hyvin. Alus vaan kiipesi, ja varomen jäämästä noin liian alas ja kiveämättä liiankaan ylös, että tarvii niin kuin tulla sieltä alas. Ja sain hyvin tuosta nenästä kiinni ja tunnistin ton kumpareen ja sen jälkeen pystyikin tähtäämään tähän kumpareen jonoon ja sen takana olevaa kallioa sit rastille. Sitten seuraava väli. Tässä kävi mielessä, että tältäkin puolta tänne voisi varmaan mennä. Mutta sitten mä ajattelin, että kalliot on hyviä ja tuot pääsee mukavasti niin kuin rastille, eikä tarvitse tuolla lopussa kiivetä, niin sitten mä lähden vaan menemään tästä suoraan. Ja täältä sitten, täältä aika kaukaa rupesi jo tää kallio vähän häämöttämään, niin sitten vaan tähtä sen viereen. Ja tuolta sitten, ettei juokse tonne, niin ymmärsi kääntää niin kuin ton jyrkänteen tälle puolelle ja siitä sitten rastille. Aika helppo. No sitten seuraava väli olikin tämmöinen siirtymän väli, missä ei paljon muut vaihtoehtoja ollut, mutta kun juosta tuonne notkelmaan ja etsiä sieltä se ura ja juosta sitä uraa pitkin. No noille soille ja siellä sitten katsoo, että kun se ura vähän haarautui, niin et meni sitten omalle rastille. Sitten oli tämmöinen väli, missä ajattelin, että tähän mäkeen kiipeäminen on turhaa. Ja tuolla menee toi polku, että mä menen tänne ja tätä polkua ja pellon reunaa ja sit rastille. Mut sit tässä oli joku, oliko kaatunut puu vai jotain puskaa, mitä väistin ja se vei sitten tälle uralle. Ja sit mä huomasin, että ei mun enää kannata tonne polulle tähdentää, että nyt vaan tästä suoraan tonne pellon reunaa. Ja jossain tuossa kohtaa löytyi sit joku ura ja sit mä juoksin tästä uraa pitkin ja kattelin, että tuolla on tommonen mäki tulossa. Että ton notkelman jälkeen vaan pitää kääntää sitten oikealle, että ettei kiipi juokse ohitte, ja sieltähän mä sitten sinne osasin mennä. Sitten oli tämmöinen väli, ja musta näytti, että toi rasti on niin keskellä takana, että niinku kiertäminen voisi olla vähän hankalaa ja mäen välttäminen, että mä ajattelin, että tän voi ihan hyvin vetästä vaan suoraan mäen ylitte. Mutta tuohon suoleen mä en jaksanut mennä, että tästä on vaan juoksentelin suunnalla tuonne tielle, ja tietä pitkin tuonne mutkaan ja siitä sitten tästä lähti uraa mäkeen ylös ja vaikka mä olin aika alkupään lähtien, niin kyllähän siellä jonkinlaista uraa ja siellä oli uraa pitkin vaan mäen päälle ja mäen päältä sitten varo, ettei mene liikaa tänne, että tuohon isoon jyrkänteeseen menee vaan vähän niin kuin mäen pääsen tähän reunaan ja sieltä sitten vaan alimmalle jyrkänteelle. Olisiko tässä ollut sitten joku tämmöinen vaihtoehto parempi? Vaikea sanoa. En usko, että mulle sinne mikään olisi auttanut tässä. Sama mikä valinta, niin vauhti on huono. Sitten oli tämmöinen väli ja tässä mä taas ajattelin, että tämä valkoinen rinne pellon lajassa on luultavasti hyvä. Ja tässä sitten ilmestyikin joku ura alle ja sitä uraahan siinä sitten juokseneltiin. Ja sitten tässä lopussa oli tämmöinen notkon pohja, niin se oli selvä, toi jyrkänteet näkyi siitä vain välistä ylös ja täällä ylhäällä rupesi näkymään tommosia kumpareita ja sieltä sitten rastille. Sitten viimeinen väli, missä hetken ajattelin, että juoksen täältä tänne tielle ja tietä pitkin rastille.
Mutta sitten kun sitä lähti ja tuli tuonne puskaan ja siinä puskas meni ura ja se meni oikeaan suuntaan, sitten mä ajattelin, että no ihan sama, että eiköhän tästäkin pääsi ja sitten mä päädyinkin menemään suoraan. Ja sitten vaan maaliin. Sellainen kisa. Nyt mä muistin jo vähän niin kuin, että miten sitä suunnistetaan toisin kuin edellisenä päivänä siellä halikossa. Et eihän tässä niin kuin mitään muuta ole muuta kuin, että jalat ei ole vain sellaiset, että varsinaisesti pystyisi niin kuin kilpaa juoksemaan, mutta kyllähän näitä ratoja on kiva suunnistella näinkin. Jep, tämmöinen oli Viking Line Rustit 2024.